Petri Salmela on saapunut useamman hevosen voimin Finlandia raveihin tänään, ja Petri, kerroit tuossa, että sä oot ollut Suomessa tänä viikonloppuna. Kerro vähän, miten sun viikonloppu on mennyt tähän asti. No joo, tätä mä oon ollut tietenkin aika matalaa lentoa nyt, kun tehtiin sitten viime lauantaina päätöstä, tullaan tänne isommalla joukolla. Että mulla oli lupautunut Kaustisella, oli semmoinen hieno tapahtuma, Rotten in Motion, ja olin sinne lupautunut jo toista vuotta sitten oikeastaan. Ja siellä oli sitten eilisen päivä, ja tämä päivä piti sitten perua, ja ajelin sieltä illalla kotia Tornioon ja sai käydä saunassa ja aamukoneella sitten Helsinkiin. Että nyt pitäisi ainakin olla miehen henkisesti ja fyysisesti hyvässä kunnossa. No Make the Mark päälähössä tänään, onko sekin fyysisesti ja henkisesti latautunut hyvin? No kyllä kaikki vaikuttaa kyllä niin hyvältä kuin ne voi olla, että siinä tuli 2 starttia viikon sisään ja nyt on 2 viikkoa starttiväliä, että kaikki pitäisi siinä mielessäkin olla niin optimaalisesti. Mennyt reeni on aina starttien välillä sillä todella kevyttä kotona, että viime viikko vain palauteltiin ja eläinlääkäri kävi sen läpi ja ei mitään sanomista ja nyt ihan normaalit intervallit maanantaina ja samalla lailla vielä torstaina ennen kuin lähtivät reissuun. Että hevonen on hyvä voiva ja nyt ensimmäinen laivamatkakin elämässä ja kaikki on mennyt pirun hyvin ja vähän eilen liikutettu Vermossa. Että tällä hetkellä kaikki vaikuttaa ainakin niin hyvältä kuin voi olla. No kymppirata tietysti hankaloittaa tehtävää. Miten sä ajattelet sitä lähtöä? No tietenkin. Ehkä se on meille kuitenkin parempi kuin joku 6-7-8. Että hevosille ei ole vielä koskaan yritetty edes avata oikein lujaa. Nyt on tietenkin takarivistä pitää lähteä varmaan sen mitä pääsee. Mutta niin mielenkiintoinen lähtö vähän ehkä on kuitenkin 2 kerroksen väkeä. Että jos Ranskan hevoset on ihan huippu iskussaan, niin pidän niitä kyllä selkeästi niin kovimpina. Mutta kyllähän se tietenkin takarivistä on aina sillä lailla vaikeampaa, että nopeilla kesällä radoilla tulee vähän sitten ne luonnonlaitkin vastaan. Että jos keulassa hyvät hevoset vetää tasasta 9 tempoa esimerkiksi, niin ei sieltä niitä mittoja sitten kyllä helpolla oteta. Ja monta kertaa se on sulla mahdottomuuskin. Että tietenkin semmoinen oikein todellinen ylivauhti, niin sitten aina voisi vähän auttaa, mutta kuitenkin kyllä ne vaikeita mittoja on ottaa kiinni. Monta muutakin hevosta tänään tulessa, mennään järjestyksessä läpi, eli Seppele ajossaan Feather Sisu teidän tallista 3-vuotias, minkälainen varsa kyseessä? Ihan hyvä kehittyvä varsa, joka on vain niin kuin, aika tiuhaan ajettu kilpaa, koska koettiin, että se on sille hevoselle kyllä oikein hyvä asia ja se on vain tekeytynyt melkein koko ajan joka tartista, että semmoinen vauhtikestävä varsa, ei mitenkään hirveän nopea, että en usko, että tässä ihan parhaille riittää, mutta ihan kiva olla mukana ja haetaan vähän kovuutta, jos siinä olisi sitten vaikka kesällä joihinkin ruottiin ikäluokkalähtöihinkin hevosta, mutta varmaan ennätystä pystyy parantamaan, se on pari kertaa nyt mennyt 15, mutta näyttää rata todella hyvältä täällä ja ilmakin on ihan ok. Että uskoisin, että 14 alkaa aika, mutta ei varmaan riitä ihan voittoa. No Cupido Sisu tuossa 76 avauskohteessa, millaisessa kunnossa se on? No minusta se on hyvässä kunnossa, että unohtaa sen maanantain Mantorpin lähdön, että siellä oli ihan hirveä keli ja ei se näytti, että siellä oli niin kuin halukkikateissa. Että tänään päässä ajaa varmaan optimaalibalanssilla, että on vähän plastattu kavioita ja kengät pois ja hyvä lähtöpaikka. Ja luokaltaan se on kyllä ihan oikea hevonen tähänkin lähtöön, että ei se tuurilla ole ollut kriteeriumia Terpyn finaalissa. Että hakenut vähän nyt itseä oikeastaan koko talven, mutta meillä ainakin on sellainen usko, että se on niin kuin tulollaan. No Master Rovin ainakin olet varmaan nähnyt monessa startissa, minkälainen vastustaja se on? No se on kyllä kunnioitettava ja varmaan vaikea lyötävä, mutta niin kuin sanoin, että tämä on kyllä kovissa koitoksissa keitetty hevonen, että jos sattuu, että juoksu onnistuu ihan nappiin sisäradalta, esimerkiksi 3. sisällä, jos leikkii ajatuksella, niin ei siltä kukaan kyllä karkuun juokse, että kyllä ei ole yllätys, jos olisi vaikka ihankin kärkipäässä. No kutos lähdössä Glen Cosmos Memorialissa teidän tallista Hesiod, millainen vire sillä on? No ihan hyvä Göteborgin suoritus. Uumajan voi unohtaa, että hevonen oli kyllä floppas siellä totaalisesti. Ja me ainakin nyt Wulssonin kanssa, joka on ajanut suurimman osan tarteista, niin kyllä aika vikakin selvisi aika äkkiä. Että hevonen oli ihan liian paineissaan, kun oli lappuvehkeet pitkästä aikaa ja varmaan huippukuntoon tuli vasta silloin, kun sitä siihen lähtöön tähättiin. Että hevonen oli kyllä siellä 20 metriä huonompi kuin mitä normaalisti. Ja aina vaikea verrata toisten hevosiin, omiin hevosiin uskaltaa verrata. Että meidän toinen hevonen, joka oli samassa lähössä 4. ja Hesoidin neellä, niin kyllä Hesodi on tällä hetkellä 20 metriä parempi. Että Göteborgissa sitten ihan normaali suoritus, sillä ajettiin hiljaa ja hevonen tulee 9 ja jotain 3. rataa viimeisen 500 ja se, niin lujaako se pääsee. Että näytti kuitenkin siellä sen normaalin kuntonsa ja kaikki viittaa, että tänä päivänä ihan samanlainen kunto ja matka mennyt hyvin. Ja se on kyllä mielenkiintoista, että jos saa sen sopivan juoksun, niin ei kyllä välttämättä ole kaukana. Se on aika paljon 2100 juossut, mutta meneekö mailin yhtä lailla?
Kyllä se menee, mutta ehkä kuitenkin, että ei ainakaan etu ole, että ennemmin se on justiin täyvämatkahevonen, mutta rakennettukin sitä just vähän sillä lailla, että se olisi pitkäikäinen kilpahevonen, että sen takia vähän tarkoituksellakin koitettu katsoa sitten vain täysiä matkoja, että, mutta kyllä näitä opeteltava mailejakin ja monta kertaa ne tekee sitten nuorillekin hevosille ihan hyvää, mutta ei varmaan ole maili kyllä plussa sille. No tallin joukkueen täydentää sitten Ebu B. Boko pitkällä matkalla lähdössä 7, silloin takamatka, minkä näköinen tehtävä? No kova tehtävä on ja vähän on huono sarjamäärityskin, ja, mutta se on ihan hyvässä kunnossa, että toiseksi viimeinen tartti hävisi maalikuvassa 300 polneississa ja se on Jompelle oikein sopiva hevonen, Jompe tuntee sen hyvin, että tänään vielä, kun jos rata on tosiaan näin hyvä, niin voi olla, että tempastaan kaikki kengät pois ja hevonen sitten jääkin Suomeen, se on myyty tänä aamuna nyt ja se muuttaa Kouvolan perälle, että sillä lailla ihan mielenkiintoista, mutta se on kyllä piru hyvässä kunnossa ja sitten kun tulee vähän sopevammat sarjat, niin sitä voi kyllä varautua, että se pärjää Suomessakin. No mikä näistä tallin hevosista on se, mihin kaikista eniten uskot tänään? No en tiedä, kyllähän nyt aina pitää tietenkin Make the Markkiin uskoa, että se on meidän tallin tykki, että, mutta tietenkin on sillä on elämänsä kovin tehtäväkin, mutta en tiedä. Tietenkin on erittäin iloinen, että jos joku pärjää ja on voittotaistossa, että se on niin kuin hyvä suoritus meiltä, mutta jos niin kuin realistisesti miettii niin kuin parasta voittosaumaa ja sekään ei ole helppo tehtävä, niin ehkä se on kuitenkin Hesoitti nelivuotislähdössä. Tsemppiä teille Finlandia-päivä. Kiitos paljon.